No niin. Hyvä alku. No niin, tervetuloa Paljon Penkki-podcastin pariin. Tässä on päässyt, taitaa pari vuotta olla vierähtänyt aikaa, kun on viimeksi tämmöinen ennakko saatu tehtyä, mutta nyt saatiin ja tehdään. Joo, jostain kumman syystä näistä on jopa joku tykännyt. Joo, kyllä niitä jokunen katsontakerta on tullut, niin nyt tulee jatkumoon vähän tälläin viiveellä. Ja tosiaan tässä nyt noudatellaan vähän samaa systeemiä kuin tuossa Penkin Suomen ennätysvideossa, eli lähdetäänkin käsittelemään asioita suoraan superista. Miesten superista lähdetään jo liikenteeseen. Siellähän meillä on heti aika mielenkiintoista kattausta tarjolla. Voitainen sanoa tietyllä tavalla, kisojen mielenkiintoisen nimi löytyy heti sieltä. Sä osaisit varmaan ehkä kertoa enemmän, olisiko titteli suursyömäri Jesse Pynnönen. Suursyömäri kautta YouTube-tähti. Joo, just näin. Some-influenceri, mitä kaikkea on, niin Jessellä saattaa siinä tosiaan olla pieni sauma jopa mitalliin, koska tässä on semmoinen juttu, että Jääskeläisen Janne joutuu kyllä varmaan päivää aikaisemmin työntämään ihan täysiä, että hän voi ton Vesa Jutaani Korhosen voittaa, että se mitalli ei varmaan ihan ilmaiseksi tuu. Näyttää kuitenkin vahvasti siltä, että kirkkaat mitallit on Tommilan Antti ja Robert Gleisnerin käsissä. Joo. Ja näistä tietysti varmaan kirkkain aika vahvasti onnistuessaan, niin Antti Tommilan ymmärtääkseni 240 päälle on varmasti tavoitteet asetettu, miksei 250 niin sanottu varttitonnia. Joo, sehän mitä on Anttia somessa seurannut, niin tosiaan kaikkihan on kiinni siitä, että pysyykö se pakarasia penkissä, että mielestäni on nähnyt 250 salipenkkinostoja, mutta kyllä. Kysymys kuuluu siitä, että pysyykö pylly penkissä. Eli Paljon Penkki-podcastin arvioisi Tommila Gleisner ja sitten Pynnönen kautta Jääskeläinen Brossi. Yes. Joo. Ja heti seuraavaan mielenkiintoisen sarjan 120 miehet. No niin, tässä onkin sitten ja mukava nähdä, että on todella monta osallistujaa. Kyllä, ei ole aina ollut kaikista suosituin sarja, mutta nyt itse asiassa nimenomaan päinvastoin on kaikista suosituin sarja. Tälle äkkiä katsoen. Joo, ja aikamoinen tason hyppäys, että tässä tosiaan tätä podcastia täällä Simon salilla, sali 365:lla kuvaillaan, että siitä mestarista nyt ei varmaan olla niin kuin voidaan olla eri mieltä. Ei, että ainoa mikä jännittää ehkä mestaruuden kohdalla on tulos ja että päästäänkö koittamaan uutta Suomen ennätystä, mikä nyt vielä toistaiseksi on allekirjoittaneella. Joo. Ja itse asiassa, niin, joo. Simo voitti Euroopan mestaruuden tuossa ihan hiljakkoin. Että nyt rupeaa olla niin kansainvälistä meriittiäkin löytyy miehen takataskusta. Kyllä. Joo, mestari on aika lailla selvillä. Jos tapahtuisi jotain odottamatonta niin, että Simolle tulisi käsittämättömän huono päivä ja Krikkulan Antille käsittämättömän hyvä päivä, niin sitten ollaan siellä päin, mutta mennään jo aika vahvaan spekulaatioon. Että no eli tosiaan tästä aasinsillan kautta, että Krikkulan Antti tosiaan on hyvin vahvasti kiinni hopeessa ja ymmärtääkseni täydet mahdollisuudet sinne 225 tietämille. Kyllä, että on niinku käsittämättömän, muistaakseni kun Antin haastattelua kuvattiin muutama vuosi takaperin, niin kisapenkki oli vielä alle 200 kiloa. Kyllä. Mutta nyt on pamahtanut semmoinen rontti 15-20 kiloa lisää, että aika niinku hyvää kehitystä saatu siellä merikarvialla aikaiseksi. Juuri näin. Sitten niin Arposen Tero voitti M40 Masters MM-kultaa. Joo. Ja tuloksella 210, mutta ymmärtääkseni siinä ei ollut ihan päivän koko kaikki kunto siinä, että niin siellä kuitenkin niin kuin ihan laadukkaaseen rautaan on täydet mahdollisuudet. Muistan Markus Ahonen on myös hyvin mielenkiintoinen nimi. Nyt täytyy tunnustaa, että en pysty heittämään tästä näin, mutta on ollut melkoinen juniorilahjakkuus aikoinaan, mutta nyt ikävä kyllä muisti sopukasta ei tule tämän tarkempaa analyysiä, mutta mielenkiintoinen nimi seurattava. Joo, oma veikkaus on, että pronssitaistelu käydään Jani Perkiön ja Arposen Teron välillä, ja ei tietysti sovi Ben Oleniustakaan unohtaa, että on... Joo, se on siinä on tosiaan askelmerkkien osuessa, niin on yli 200 mies, mutta on todella tekninen nostaja, todella. On kyllä, että... Joo, siinä 120 ja sitten voidaan alkaa olla aika paketissa. Sitten siirtyä 105 kilon painoluokkaan, mikä on kärsinyt aikamoisen inflaation osallistujista, että
vaan 4 osallistujaa. Ja siellä nyt aika selkeä kirkkain tähti on Tajaka Joni Oulusta. On niin kotikisatkin vielä itse asiassa. Joo, ja siinä taisi tuolla samoissa kisoissa, EM-kisoissa kokeilla jopa rikkoa Pullisen Samin Suomenen ennätystäkin, kyllä, mutta kyllä, ei ollut vielä sen aika. Nythän että olisi tiukka paikka ottaa tota noin, niin omissa kotikisoissa ennätys omaa haltuun. Että se, mikä se makeampi paikka olisikaan. Mm. Ja vielä niin, että Pullisen Sami olisi paikalla katsomassa, niin, niin mikä se maukkaampaa. Sitten vähän tämmöistä, ei ole niin tuttua nimeä itselle tämä Tuomas Kuronen, mutta tuossa kuultiin, luotettavilta tahoilta kuultiin, että saattaa olla jopa 200 mies, että kyllä, kyllä. Saattaa olla mitalli podium paikka edessä. Kangasviere Jussi taas tiedetään ehkä varustevoimannostusta parhaiten, eikös näin? Ja hauskoista YouTube-videoista. No, luonnollisesti myös niistä. Mutta tosiaan, että jos voimailupuolessa, niin taitaa olla parhaiten varustevoimannosta. Hienoa, että on lähtenyt myös klassisen penkkipunneruksen kisaan, ja tota noin, niin ymmärtääkseni hyvin on nyt siellä pronssin syrjässä kiinni. Että joo, kyllä tämä vähän alustavasti siltä näyttää, että ihan hyvin olisi niin kuin menossa. Välihuikot. Joo. No niin, sitten siirrytään 93 kilon painoluokkaan. Joo, tässä niin kuin laulussa sanotaan, yksi on joukosta poissa ja nyt ei Sven Tuuvasta itse asiassa puhuta, vaan Joensuun Ristosta. Joo, Risto näyttelee tuo somessa hirveätä penkkikuntoa, mutta missä Risto on? Niin. Riston nimeä ei ole täällä. Risto, soita mulle. Mikä sulla on vikana? Joo, tosiaan kultataistelu käydään hyvin todennäköisesti Sami Pullisen ja Raino Hellbergin välillä. Että Raino on niin kuin vahvassa nousukunnossa ja tässä nyt ehkä, että onko Samilla vähän, ei ole ihan niin lennokasta vissiin ollut. No sanotaan, että tämän pikkusen pientä kremppaa olla, että se on saattanut pikkusen vaikuttaa, mutta on sen verran kokenut nostaja, ainoa paikalla oleva klassisen penkkipunneruksen maailmanmestari. Mä en näe isoja mahdollisuuksia tässä nostaa tapauksessa. Nostaa sen, mitä tarvii. Niin, kyllä mä näen, että tällä rutiinilla tullaan nostamaan sen, mitä tarvii ja pulinat pois. Joo. Eli no, Sami mestariksi. Helpäri hyvänä kakkosena, että tässähän meidän vahva arvio on tähän sarjaan. Että voit lyödä oma kotitalotontin. Joo, kyllä, kyllä. Ihan helposti. Joo, sitten siirrytään 83-osiin. Joo, erittäin mielenkiintoinen sarja myöskin. Joo. Ja täältähän löytyy mielenkiintoisia nimiä, myös voimannosta puolelta tuttuja, mutta jos pysytään tässä penkkipunneruksessa nyt niin kuin asiaan kuuluu, niin meitä ehkä lähinnä tietysti on meidän kaveri ja muutenkin kaveri Topias Huhtamäki, joka on erittäin mielenkiintoinen nimi. Vahvassa nousukunnossa ollut viime vuonna. Nuorten MM:issä 187,5 on erittäin laadukas rauta 83-osiin junioreissa varsinkin, miksei jo avoimessakin. Ja tota noin, niin nyt on erittäin mielenkiintoinen nähdä, millainen kunto on saatu raavittua kasaan sitten tänne Ouluun. Joo, ja tosiaan Topiashan teki aika, no tämän, en tiedä, onko väärä henkilö, kun häntä valmensin siinä, niin väärä henkilö sanoo, mutta oli viime penkin SM:issä niin junioreissa ensin kultaa lauantaina ja sunnuntaina avoimessa onnistuttiin. Topias oli vähän kevyempi kuin Halforsin Teemu, niin onnistuttiin avoimesta nappaa vielä hopea. Kyllä, kyllä. Josta päästään aasinsillan kautta heti seuraavaan mielenkiintoiseen nimeen. On nimennyt voimannosto taiteilijaksi Teemu Halforsin ja se pitää edelleen paikkansa ja tota noin, niin on aina varten otettava vastustaja, kun lavalle astuu. Se mitä on näkynyt somessa ei lupaa ihan semmoista timanttista kuntoa, mutta kuten tuossa sanoin, niin aina kun lavalle astuu, niin on varten otettava vastustaja. Ei missään tapauksessa pidä niin kuin aliarvioida. Ei. Hyvänä päivänä pystyy ihan helposti 190 penkkiin. Tulos voi olla 180 ja 90 välillä, kyllä, kyllä. Ihan mitä tahansa. Taiteilijalla itse 170 ja 195 välillä. Se saattaa olla varmaan arvotusherrasmielle itselleenkin välillä. Joo. Ja sitten tässä nyt sitä pronssipaikkaa vähän tuossa tätä niin, sali 365 Otto Karvista katteltiin. Kyllä, että kyllä. Ja kuulemma huhu kertoo, että yli 170 tavoitteet on asetettu. Että siellä se on ihan laadukasta kamaa kyllä niin ehdottomasti tuohon sarjaan. Että joo, haluatko sitten tarttua tuohon 7-4? Sielläkin on paljon tuttuja no, nimiä. Totta kai myös. Hyvä kaveri, niin Pasi Sipiläinen löytyy ja myös seurakaveri sieltä
Sanotaan, että kuitenkin siellä ehkä selkeä ennakkosuosikki on Jani Haapamäki, joka niin teki erittäin vakuuttavaa työtä M40 Masters-kisoissa tuossa MM-kisoissa Liettuassa. Tulos oli jo mielestäni karvan päälle 170-172,5, jos nyt ihan muisti pitää paikkansa. Siihen ei Pasilla ole kyllä tuota asiaa, mutta hopeelle on vahva uskomus. Joo, siinä Pasi ja Eetu Aalto käy tiukan taistelun sitten, kyllä, että mikä on mitallin väri. Justiinsa näin. Oliko sulla sitten niistä pienemmistä painoluokista siinä? No 6-6 nyt heitetään vaan nopea arvio, että veikataan, että Peltokankaa Tapio käy tiukan kisan Haapaa Janin kanssa ja voittaa sen pienellä marginaalilla, varmaan siellä 125 tietämillä mennään. Ja sitten 5-9 voittajaksi veikataan vanhaa Konkaria Juha-Matti Englundia. Joo. Raumalta. Sitten me siirrytään naisiin. Joo. Ja sieltä sama juttu, naisten super. Siellä on erittäin vakuuttava on Johanna Laitinen, on ymmärtääkseni yli 130 nostaja. Oho. Joo, näin ennakkotieto meinaisi, sillä on oikeastaan hyvin ylivoimainen. Syrjällä Minna ymmärtääkseni yli 100, eli ihan laadukas kyllä, mutta ei ole asiaa kultataisteluun. Ja bronssilla on sitten hiukan tasaisempaa. Siellä on 90 nostajia, on sitten Laura Aho ja Jonna Pohjola, että sieltä löytyy sitten bronssitaistelijat. Joo, ja alle 84 kilon sarjasta ei varmaan löydy kuin yksi ennakkosuosikki. Kyllä, Emme Törnönen nykyinen Salo. Joo. On vaihtanut ihan, ymmärtääkseni meni naimisiin ja näin. On nähnyt treenejä somesta jonkun verran ja ollut aika vahvassa nousukunnossa. Mielestäni oli näkevinä 135 salipenkin ja se on kyllä hatunnostonarvoinen paikka. 10 kiloa enemmän ainakin mitä noissa kisoissa on näkynyt. Eikö ne ollut jotain 120 alkuisia? Joo, nyt oli itse asiassa pieni suvantokausi oli nimenomaan likempänä 120, mutta nyt varmasti voidaan odottaa 130 paremmalle puolelle tulevaa tulosta. No sittenhän on myös muita mielenkiintoisia nimiä löytyy sarjasta on Vohon Tiina, on hyvin erittäin lähellä 100, Matsonin tutta 95 ja varmaan yrittää 100. Siitä parantaa, niin 100 yrittää varmasti lähellä 100 kiloa, että siellä on tiukkaa taistelua löytyy sitten hopeasta, bronssista, niin sanotusti himmeimmistä mitalleista, mutta tosiaan ennakkosuosikki on selvillä, että joo. Sitten toi alle 76 kilon sarja, niin onko siellä vähän taistelua? No, tämähän on ihan aivan niin käsittämättömän tiukka sarja, että minkä väriset mitalle. Tästähän nyt on vaikea lähteä antamaan ennakkosuosikin asemaa kenellekään, koska on niin tasasta. Eli täällä taistelijat Tuulia Lohivuo, Leena Saastamoinen ja Mira Lahtinen, kaikki ymmärtääkseni otti 110 kiloa. Joo. Tossa, niin nyt varmasti jokainen heistä yrittää sitä hiukan vielä parantaa. On erittäin kova rauta tuohon painoluokkaan, toi 110. Joo. Suuruusluokka on niin todella kova. Ja Tuulia Lohivuo varsinkin on niin todella tekninen nostaja. Mira Lahtinen taas sitten enemmän voima edellä. Niin kuin Leenakin itse asiassa. Siihen nähdään nyt sitten, ei sillä, että Tuuli ja millään lailla heikko olisi, mutta nähdään voima vastaa tekniikka kamppailua kyllä. Joo. Sitten oliko sieltä jotain tärppejä alle 69 kilon painoluokasta? Katsotaan vähän, meidän on pakko pikkusen näitä katsoa, nimittäin se on ilahduttava määrän osallistujia, niin siksi joudutaan pikkusen lunttaamaan, että ketäs kaikkia meitä missä painoluokissa taas olikaan. Joo, eli 69 löytyy myös aika mielenkiintoinen kattaus tuossa, kun katsoo tätä ennakkotietoa, niin täällähän on Enbergin Mari. Nyt menee pikkusen arvailu, mutta muistaakseni on Suomen ennätyksen haltija. Joo. Ja vähän yli 100,
sadan kilon. Ja sen jälkeen onkin sitten, eli hän onnistuessaan on kiistaton ennakkosuosikki. Mutta sitten alkaakin tulla, on 92 puolikasta, Ida Hyytiäinen 95 arviolta. Ja ymmärtää, mä oon nähnyt Iidan, löytyy myös vahva some-influencer, on hänen treeninsä jonkun nähnytkin, niin ymmärtääkseni kyllä havittelee varmasti 100 kiloa. Että tulee tiukkaa Sitten täällä löytyy huittislainen Julia Ruohonen, ja on ollut aina ikävä juttu, kuuluu nimittäin Hervan Hauiskääntöön, että ei ole huittisten voimailijoihin koskaan liittynyt. Ai. Ikävä juttu kaikin puoli. No siihen taisi olla ihan selkeä selitys opiskelupaikalla ja muilla. Ihan siis laadukasta rautaa myös hän 80 tietämille ymmärtääkseni on tavoitteet, miksei miten mieluummin päälle. Mutta niin löytyy myös Meri Kallio on 95 tietämille ja Anna-Maria Apostol on 92,5 tilastotuloksella vahvoja mitalliehdokkaita. On tiukka sarja on ja tosiaan veikataan Enpäriä mestariksi, Iidaa vahvaksi kakkoseksi. Joo. Ja sitten melkein siirrytään 6-3. 6-3, joo. Ja siellä ehkä voimanostossa paremmin tunnettu Satu Pylväs. On ymmärtääkseni siinä on vahva joka lajissa. Ehkä varmaan veto taitaa olla bravuurilaji, heittäisin tälleen niin kuin omasta mielestäni. Penkki on verrattain hyvä. Uskoisin, että tavoittelee 90 tai mieluummin jopa vähän päälle tällä nyt arviolta. Ja hänen seurakaverinsa Roosa Valkola niin on siinä jossain 80 paremmalla puolella, 85. Sieltä varmasti löytyy. Täällä oli pari sellaista nimeä, mitä oli Anna-Maria Huusko ja Linda Launiainen, mistä ei nyt löytynyt ihan hirveästi taustatietoa. Joo, että uusia kisailijoita sitten. Että kyllä. Nythän ei ole tarvinnut tehdä tulosrajaa, niin sitten se vähän tekee tätä, että saattaa olla pikkusen Joku tulee puskista. Juuri näin. Ja sitten tuota. 5-7 kilosissa ei ole kuin mitalleita tarjolla, että kolme osallistujaa. Joo, mutta siinä on ihan kuitenkin käydään ymmärtääkseni kova kamppailu Lepistö Minna ja Forsströmin Johannan kanssa. Molemmat varmana siellä 90 ja 95 välissä taistelee, mikä on niinku todella kova rauta tuohon sarjaan. Että eli tässä nyt sitten jää tietysti silloin bronssille mitalle Heidi Heikkiselle lähes automaattisesti, mutta toki yhtään kisaa ei ole käyty. Tässä tapauksessa tämä on kunnostettu telineeseen vai mitä se sitten sanotaankin. No sitten 5-2 ja 4-7 on yhden naisen kisoja, anteeksi ääntäminen, mutta 52 kilona on Maria Kojoukhova. Joo. On hänen näytöksensä ja sitten 4-7 niin Henna Niikko Pirhosen. Joo, siellä on tuloksella varmat voitot edessä, että muita kilpailijoita ei ole osunut paikalle. Juuri näin. Sitten, onko meillä mitään tärppejä tästä? Tässä taitaa juniorit olla nyt sitten seuraavana. Joo. No siellä aina vakiotärppinä löytyy Järvenpää Herman, niin tulee olemaan aina mielenkiintoinen, mitä mies saa aikaa, kun ottaa tangosta kiinni. Joo, ja siis mielenkiintoiset vuodet edessä, että kyllä miten kehitys jatkuu. On, seurataan mielenkiinnolla. Joo. Ja sitten, anteeksi, olet... Ei sanova. Joo, sitten niin kaasalaisen Henna, myös huomattavasti paremmin voimanostajana tunnettu, mutta on päättänyt lähteä hakemaan penkki mitallin Oulusta ja varmaan tavoittelee sen laadukasta tulosta. Joo, mun mielestä viime arvokisoissa oli joku tosi hyvä niin kuin penkin sai aikaan, että oli niin kuin, muistan, että leikkasin jonkun videon, niin oli sillä lailla, katoin somekommenteista, että oli ihan täys onnistuminen, että kyllä. Tämmönen muistikuva. Joo. Sitten poimitaan tästä ihan sarjapoimintana M40 120 miehet on verrattain laadukasta kamaa tuollainen ja sama koskee itse asiassa 40 superia, sielläkin on ihan mielenkiintoista nimeä ja kovaa rautaa tulee liikkumaan. Että joo, siinä tosiaan tämä Jääskeläisen Janne, mikä nostaa avoimessa, tarvittiin mainitakin jo sunnuntaina, niin hän on lähtenyt kiusaan
Vesa Jutani Korhosta siihen vähän, että saa nähdä, onko Vesa saa itsensä siihen kuntoon, että pystyy Janne yhtään haastaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten tuolla 120 M40 on kans niinku kovaa mitalitaistelua, että siellä on Jani Perkiö, Arpo Sentero, Janne Jämsä ja Jussi Hirvimies käy luultavasti taistelun niinku mitalleista. Ja otetaan tähän vielä samaan hengenvetoon sitten kuusikko Jussi sieltä 105. On niin, seuraavisen arvoinen kaveri nyt sitten. Ja hei, mä halusin vielä poimia itse tuolta naiset 18, alle 18, siis ton Kostian Juuli. Sain kunnian nähdä kyseisen nuoren neidon nostoja tuossa Liettuassa ja oli erittäin vakuuttavaa toimintaa ja on nostanut lähes 90, olisiko ollut 87,5, joka on älyttömän kova rauta alle 18-vuotiaalta, alle 63 kiloselta. Joo. On erittäin tekninen, erittäin vahva nostaja. Joo, mitäs sieltä löytyy Hokkasen tärpeistä vielä lisää? No sittenhän tällä oli muutama näitä, ketä teki tuplakisaa, Suomelan Pauliina on myös sitten Mastersissa ja Enbergin Mari itse asiassa myös. Täällä on niinku useampi tekee tuplakisan, mikä on, arvostan sitä kyllä suuresti, että viittii molemmissa. Varsinkin jos meinaa pärjätä avoimessa, ja niin käy molemmat tekemässä Mastersin sitten vähän pienemmällä teholla ja avoimen täysillä, niin arvostan kyllä suuresti tätä. Sitten on ihan mielenkiintoinen nähdä, onko Ruuhivirran Niina saanut olkapäänsä kuntoon. Että tekee laadukkaita tuloksia aina, kun paikat on kondiksessa. Sitten mulla oli täällä vielä hieman iäkkäämmissä miehissä, oli tärppeinä Pöntiö Neino. On aina erittäin mielenkiintoinen seurattava. Katsottiin tuossa, että oli vielä viime vuonna 200 rikkoa. Ja se kuuluisa hattu nousee jälleen päästä ja korkealle, nimittäin miehellä on ikää noin 63-64 vuotta, syntymäpäivää ei tiedetä, niin ei osata sanoa tarkasti. Mutta joo, hurja temppu kyllä kaikin puolin. Ja siitä vielä sitten voidaan hypätä aika hurjaan temppuun vieläkin, että Mikko Seikula nostaa M70-sissä ja tässä nyt tietämättömille, niin oliko peräti niin, että se M70-ennätys on 200? Mulla on semmoinen muistikuva, että se olisi 70 nostanut sen 200. Itse asiassa olet varmaan oikeassa, koska nimittäin katsoin sen, että 200 on nostettu joskus 2016-15 se 17 näin, ja hän on nyt 76. Joo. Eli aivan käsittämätön. Ja yli 150 rautoja liikutellaan edelleen. Joo. Kyllä voimanostoa ja pekkipunnerusta voi vielä harrastaa vähän iäkkäämmänkin. Niin. Tai tässä tapauksessa voisi sanoa verrattain iäkkäämmän. Kyllä. Ja niin kisojen, hän on yksi kisojen vanhimmista. Vielä vähän vanhempi on Eila Kumpuniemi, 80. Eli tosiaan kyllä se vielä kertoo, että vielä voimannostoa pystyy tosiaan varttuneella jäljellä harrastamaan pitkälle. Kyllä. No niin, tässä tämä penkkiennakko nyt sitten on. Ja muistakaa tykätä ja tilailla kanavaa ja vähän kertoa kommenteissa, että missä meni Hokkasen tärpit hutiin ja Thunderin kaikki meni vinkit oikein ja näin. Niin, ja ne, kelle sanottiin, että tuutte kolmanneksi niin, tai neljänneksi tai jotain, niin todistakaa. Niin, nostakaa enemmän. Juuri näin, se on paras tapa osoittaa, että te olitte jatkat väärässä. No niin. Mutta ei mitään, ensi kertaa. Moro! Se on moro.